toimittaja ja Satama-Aeron laitospäällikkö. Meillä oli 80-luvun vanhat pahvipakkerit ja ne alkoi tulee niinku tiensä päähän, että oli niinku aika alkaa uudistaa. Täytyy saada erinäköisiä laatikoita aikaiseksi. Tarvittiin nykyään, tai me pakattiin ennen vaan avolaatikkoa, niin täytyy saada, että saadaan tehtyä kannellisia laatikoita ja sitten olkapäällisiä laatikoita. Se oli niinku se syy. Asennus meni tosi hyvin. Se mitä Orfferin kanssa ensiksi alkuun käytiin läpi, niin se meni jopa paremmin mitä ajateltiin ja käyttöönotto meni hyvin sulavasti. Asentajat oli mukaan hyvin kuviossa ja sitten koulutuskin oli ihan hyvä. Ei moitteen sano. Koneet on toiminut vähän niinku, voisi sanoa niinku, että 7 vuoden niinku, vähän niinku liiankin hyvin. Että ei ollut niinku mitään oikein, ei ole niinku tarvittu, kun jossain alkuun ihan oli joku automaatiojuttu ja se hoituu helposti. Ei häpeä ainakaan vanhoille koneille. Kyllä, mä voisin suositella, että kaikki meni ihan nappiin. Ja kotimainen valmistaja. Kyllä voi suositella.